myöskin on ollut aika hyvillä sijoituksilla alkumatkalla, mutta sitten lopussa jäänyt hieman lisää. Eikä tällä hetkellä ilmeisesti ole enää 20 joukossa. Eli 1.49.44 mentiin 35 kilometrin ja 15.34 Janne Holmeen, 2.05.18 Holmeen, 15.34. Eli Janne Holmeen nakuttaa jälleen noin 9 sekuntia hitaampaa vauhtia, eli valtaisan hyvässä vauhdissa on Holmeen. Ja tämä jälkijoukko ei pysty Holmeenia saavuttamaan, se on ihan selvä asia. Tosin eilen naisten maratonilla pronssille juossut kilpailija jäi kyllä viimeisellä kilometrin pätkällä hopeamitalistista minuutin. Mutta tässähän se minuutti on melkein varaa hävitäkin, nimittäin Rasmussen on todennäköisesti minuutin päässä ja muu joukko edelleen sen minuutin ja 25 sekunnin päässä. Pian saamme sitten siihen varmistuksen ja onko tässä käymässä niin tosiaan, että Rasmussen ajetaan on kiinni menettämässä tämän kakkostilansa, eli saa ainakin seuraa kamppailuun hopeamitalista tai mitaleista. Voihan se kultakin vielä olla tavoitettavissa, mutta se edellyttää edelleen, korostan sitä, vain se mahdollisuus muilla on, että Janne Holmeen kokee jonkunlaisen täydellisen haaksirikon tässä lopussa, mutta emmehän me nyt siihen usko, mutta kun se varaus pitää aina olla, ettei sitten jälkeenpäin tarvitse sanoa, että näinhän siinä piti käydä. Mutta tällä hetkellä on menossa kilpailu, joka kääntyy juuri siihen suuntaan, niin kuin joku on saattanut unelmoida siitä, mutta taitaa olla vain tekijä itse, joka on niitä unelmia rakentanut. En usko edelleenkään, että löytyy sellaista fakiria, joka olisi piirtänyt tämän nimen listan ykköseksi. Niin, sitä matkaa on alle 2 kilometriä enää. Siellä Olympiastadionin, Münchenin Olympiastadionin jylhät piirteet jo näkyvätkin. Ja nyt tietysti tässä aina voi tätä vahinkoa harmitella, kun tämä TV-toteutus tässä maratonilla on kärsinyt näistä vaikeista oloista. Mutta nyt tulee Holmeen. Nyt pitäkää kuva Holmeenissa. Janne Holmeen johtaa EM-maratonia. Nyt on sellaista ilmettä, tietysti kasvoillakin jo, että matka alkaa vaatia veronsa. Mutta kyllähän miehen täytyy tietää, että missä tässä oikein mennään. Vielä on askeleissa lentoa joka tapauksessa suomalaisella. Janne Holmeen tulee rytmikkäästi ja tyylikkäästi. 24-vuotias suomalainen maratonari on tällä hetkellä uransa huikeimman paikan edessä, kun vajaa 2 kilometriä matkaa on maaliin. Hän johtaa kilpailua. Johtaako sitä tällä hetkellä minuutilla vai vielä reilulla minuutilla? Sitä on vähän vaikea sanoa, mutta joka tapauksessa jäljessä tulee 4 miehen kopla, joka yrittää Janne Holmeenia epätoivoisesti tavoittaa. Mutta Holmeenin askeleissa edelleenkin on sitä menoa vielä. Ei siinä ainakaan mitään katkeamisen merkkejä ole. Sellaisia merkkejä, että takaa tulijat juoksisivat tällä hetkellä minuuttia kovempaa vauhtia, mitä se vähintään vaatii. Eli matkaa on vielä, sitä on noin 4,5 minuuttia suurin piirtein. 41 kilometriä täynnä, eli reilu kilometri enää matkaa maaliin. Ja Janne Holmeen siivittää itsensä hurjaan menoon. Ja täältä takaa tullaan sitten. Haetaanko siellä jonkunnäköisiä ratkaisuja myöskin jo. Mutta kuva seuraa Janne Holmeen niin kuin pitääkin. Nyt pikkaisen näkyy siinä juoksurytmissä ja vähän sellaista, että vähän alkaa olla juoksussa jo sellaista painetta, että ei oikein enää se lennokkuus ole näkyvissä siinä. Mutta tämä takaa tuleva porukka ei ota Holmeenia kiinni. Se on aivan varma. Ei ota. Ei ota. Eikä ota Rasmussen mitalia. Hän on nimittäin pudonnut tästä vauhdista nyt. Eli siinä on Loskutov, siinä on Italian Kaimmi ja Espanjan juoksijoista siinä ryhmässä on mukana Julio Rey. Nämä kolme kamppailevat kakkos- ja kolmostilasta, nimittäin sen verran kaukana edellä on Janne Holmeen, että eivät kyllä ehdi tämän miehen kyytiin. Ja sen kolmikon takana tällä hetkellä 5. kilpailussa on siis Norjan Carl Johan Rasmussen. Ja nyt Janne Holmeen saa kyllä, vaikka olisi kuinka väsynyt tässä vaiheessa, hän on tällä ihan stadion alueen vaiheilla, eli kohta tulee pieni maratonportti, sen jälkeen iso maratonportti ja sieltä hän tulee vähitellen areenalle ja kiertää täällä sitten sen yhden kierroksen tai oikeastaan suoran pätkän ensin ja sitten koko täyden kierroksen ja sen jälkeen maratonurakka on ohi ja sen seurauksena mies tekee sellaisen merkinnän
suomalaiseen urheiluhistoriaan, ennen kaikkea kestävyysjuoksuhistoriaan, että sen ennustaminen olisi vaatinut kyllä melkoisia lahjoja. Jopa Delfoin oraakkeli olisi saattanut erehtyä siinä. Eilen Tommi Ekblomkin totesi haastattelussa, että tällä hetkellä kestävyysjuoksu on aika huonossa jamassa ja aika harvoinhan meille näitä ilonpillereitä suodaan. Silloin kun meidän uusi nousumme alkoi, kirjoitettiin vuotta 1971 Juha Väätäinen ja tällä samalla areenalla vuotta myöhemmin Lasse Virén jatkoi sitä. Se katkesi välillä, mutta nyt uuden nousun aiheuttaa tämä mies Janne Holmén. Äiti Niina aikanaan Euroopan mestari 3000 metrin juoksussa. Isä Rune Euroopan mestaruuskilpailujen 12.500 metrillä Helsingissä vuonna 1971. Ja nyt poika on 400 metrin päässä Euroopan mestaruudesta. Pitkän matkan kuninkuuslajissa maratonjuoksussa enää tämä viimeinen kierros juoksematta. Ja tästä tulee kyllä kaikkien aikojen suomalaissensaatio. Se on minun mielestäni aivan päivänselvä asia. Tällaista urotekoa, siis nimenomaan uroteon varsinaisessa merkityksessä, ei ole nähty kuuna päivänä, ei ikinä. Ei ole nähty, ja Janne Holmén painaa siellä takasuoraan. Tämä on melkein kuin oikein pikamatkalla oltaisiin, kun Janne Holmén vetää viimeisiä satoja metrejä Münchenin Olympiastadionilla. Ja tuo Suomeen ensimmäisen Euroopan mestaruuden näissä kilpailuissa. Matkaa on maaliin 200 metriä. Matkaa maaliin 200 metriä tällä samalla stadionilla, jossa todellakin 30 vuotta sitten suomalainen kestävyysjuoksi. Juoksu koki noin tunnin aikaa. Loistavia ilonhetkiä, mutta nyt on IF Hollandin mies tehnyt sellaisen tempun, että tämä 40 000 ihmismassa ei olisi ikinä voinut myöskään uskoa sitä, että Suomi ottaa maratonilla Euroopan mestaruuden vuonna 2002. Janne katsoo, että siinä menee miehiä, mutta he miehet menevät vasta viimeistä kierrosta. Janne Holmén tulee maaliin ja voittaa Suomelle Euroopan mestaruuden! 2:12:15 ja vuosikymmenten sensaatio suomalaisessa kestävyysjuoksussa on tässä kuvassa. Janne Holmén, Euroopan mestari maratonilla. Kakkoskamppailu käydään sitten takasuoralla ja kyllä siinä oli muuten mielenkiintoista nähdä näiden miesten ilmeet, kun tulivat stadionille samaan aikaan, nimittäin kierroksen edellä oleva Janne Holmén kaarsi loppusuoralle ja ennen kaikkea Viron Pavel Loskutov katseli suu auki, että onpa kova mies, joka on kierroksen verran minua edellä. Kolmantena tällä hetkellä Espanjan Julio Rey, eli tässä asetelmassa kakkosena. Ja tämäkin parivaljakko saa raivoisat suosionosoitukset, mutta kyllä suurin huomio sittenkin edelleen yleisön silmissäkin kohdistuu Janne Holmeniin. Loskutov ottaa siis kakkostilan maratonkilpailussa ja Julio Rey on kolmas. Ja Janne alitti siis oman ennätyksensä yli 4 minuutilla ja lyö toiseksi tulleen kilpailijan minuutilla ja 4 sekunnilla. Tähän paikkaan kävisi varmaan se monesti sanottu sanonta, että melkein olen sanaton. Kyllä niin. Tämä on sen luokan suoritus, että puhutaan kuitenkin Euroopan mestaruuskilpailuista, missä, niin kuin itse sanoit, niin lähes kaikki Euroopan tämän kauden parhaat maratonarit ovat mukana. Ja sen porukan Janne Holmén pesee. Ja katsokaa, missä kunnossa mies on tämän jälkeen. Eli rupattelee siellä Loskutovin kanssa. Ja kun seuraatte sitten muita maaliin tulijoita, Espanjan kuninkaallinen maratonmaa, Italia, joka on perinteisesti ollut vahva maratonmaa. Miehiä tulee maaliin, mutta hymyile nyt Janne enemmän. Eikä hymyile, Janne on Janne. Ja tunteen purkaus, sehän nähtiin hänen kasvoillaan heti maaliin tulon jälkeen. Siinä taisi olla 6 tai 7 sekuntia selvää liikutuksen oireita hänen kasvonsa ilmeissä. Mutta sen jälkeen tyyneys palasi ja Jannehan, jos kukaan, on tyyni, rauhallinen mies. Enkä usko, että hänen maailmansa sekoaa tästä menestyksestä laisinkaan. Sen tason urheilijasta on kysymys, että kyllä hän pysyy tukevasti maan pinnalla tästä eteenpäin. Ja juuri sellaiselle urheilijalle totta kai mielellään suokin menestyksen. Ja ennen kaikkea, kun se tulee tällaisella tavalla, että en siis lakkaa seuraavan 35 vuoden aikana ihmettelemästä sitä, että tällainen pommi suoraan sanoen räjähtää. Nyt olisi pitänyt olla ilotulitteita ja suomalais
kolonna, joka niitä sytyttelisi stadionin ympärillä, koska tämähän alkaa olla meille pyhä paikka. Muistamme todellakin Lasse Virenin 2 voittoa 30 vuotta sitten olympiakisoissa, Pekka Vasalan upean juoksun ja sen jälkeisen kestävyysjuoksu huuman, jota elettiin Suomessa. Siinä välissä ennen tätä päivää on ollut muutamia palauttavia hetkiä kunnian teille, mutta ne ovat olleet lyhyitä välähdyksiä. Saattaa olla, että tämäkin jää lyhyeksi, mutta kun eilen niin hartaasti moneen otteeseen puhuimme, ja vielä enemmän puhui tietysti Tommi Ekblom siitä tilasta, missä kestävyysjuoksu Suomessa on ollut, niin olkoon tämä nyt sitten, jos mikään, sellainen teko, joka saa edes yhden nuorukaisen ihan tosissaan yrittämään tätä juoksemisen riemua, joka tässä nähtiin tällä kertaa valitettavan vähän johtuen televisioivan yhtiön vaikeuksista, mutta nähtiin ainakin tässä lopussa, ja ne pätkät, jotka kadun varrella tulivat, niin kyllähän siinä näkyi se, miten riemukasta juoksu on silloin, kun mies on kunnossa. Ja siellä Janne on ansaitulla kunniakierroksella. Se kunniakierros kuuluu hänelle ehdottomasti, niin kuin kaikille muillekin Euroopan mestareille, ja Suomen lippu siellä Jannella mukana. Ja ennen kaikkea, kun mietitään, kuinka tavallaan lyhyellä aikaperioodilla miehestä on kasvanut maratonin Euroopan mestaruus, se lisää edelleen tätä hämmästystä. Onhan niitä kymmeniä tuhansia juoksukilometrejä hänellä takana, ei siinä mitään, mutta aina sanotaan, että maratonille jalostutaan vasta vuosien ja vuosien määrätietoisen harjoittelun jälkeen. Jannella harjoittelu on määrätietoista ollut koko ajan, ja niin kuin hän itse on todennut, niin sitä harjoittelua on tehty omassa rauhassa ja tietyssä omassa hiljaisuudessa, pitämättä siitä sen kummempaa meteliä. Ja nyt se sitten tavallaan puhkeaa kukkaan täällä Münchenin olympiastadionilla Euroopan mestaruuskilpailussa 2002, jolloin koko tämä raivokas työ, mitä on tehty näitä kisoja varten, tuokin yhtäkkiä sellaisen aarteen tietyllä tavalla kaikkien suomalaisten käsiin. Eli kyllä tässä voidaan aidosti iloita siitä, että meiltä löytyy edelleen myös tämän raskaan työn raatajia Valentin Konosen ja Sari Essayahin seuraksi, jotka ovat tätä raskaan työn raadantaa tehneet kävelyurheilun parissa. Nyt meiltä löytyy myöskin kestävyysjuoksija, joka pystyy samanlaisia ilonaiheita tuottamaan. Ja ellei kukaan muuten usko, että tämä järkyttää paljon kokeneen toimittajan, niin Antero voi sen todistaa. Minunkin on tällä hetkellä nimittäin luntattava muistaakseni aikaisemmat suomalaiset maratonmestarit Euroopan mestaruuskisoissa. Eli kun tämä lista on tässä nähtävillä, Janne Holmén, Pavel Skuto, Julio Rey mitalikolmikkona ja Norjan rohkeasti juossut Karl Johan Rasmussen kahdeksantena, niin palautetaan mieliin vuonna 34 Armas Toivonen, 38 Väinö Muinonen, 46 Mikko Hietanen ja 54 Veikko Karvonen ovat ennen Janne Holmenia pystyneet tähän urotekoon Euroopan mestaruuskisoissa. Olympiakisoissaan se on myöskin toteutunut, mutta ne ovat ihan eri karkelot. Tämä on aivan uskomaton päivä Münchenin olympiastadionilla. Janne Holmén, Suomi, maratonjuoksun Euroopan mestari. Ja tämä kuva kertoo siitä, kuinka rajua ja raadollista maraton on. Eli joukkuetoverit auttavat siinä. Espanjan joukkue yritti tehdä tietynlaista joukkuetyötä myöskin. Ja sen verran koville se ottaa totta kai, että apuvoimiakin siinä tarvitaan. Edelleenkin maratonareita tulee koko ajan maaliin. Tällä hetkellä kohta lähestytään 2:20 rajaa. Ja Janne Holmén stadionilla kaiken huomion keskipisteenä tällä hetkellä. Tämä valtaisa yleisömassa täällä osaa arvostaa näiden varsinaisten yleisurheilun gladiaattoreiden taivallusta. Maraton on juostu Münchenin raskailla kaduilla. Sateessa 16 asteen lämpötilassa. Mutta varmaa on se, että
suomalaisen kestävyysjuoksun ystävillä, joita edelleenkin Suomessa riittää mittaamaton määrä, niin sykkii tällä hetkellä lämpimästi sydämessä. Ja erityisesti voi riemuita myöskin siitä, että Janne itse uskoi alusta loppuun siihen, mitä hän on täällä tekemässä. Hänen lausuntonsa ennen maratonin alkua kuvasivat tyyneyttä ja viileyttä ja harkintaa siitä, mitä hän on tulossa tänne tekemään. Mutta se, mitä hän täällä teki, niin se on asia, jota meistä kukaan ei täällä eikä kotona uskonut. Toivottavasti Jannen käsipuhelimen numero on salainen, nimittäin muuten sinne tulee kyllä viestejä niin paljon, että siitä tulee se ilotulite, jota täällä on kaivattu. Ja palkinnot jakaa Gianni Gola, Italia, joka on Euroopan yleisurheiluliiton hallituksen jäsen. Ja häntä avustaa tähän tilaisuuteen erittäin sopiva mies, Martin Fitz Espanja, joka on Euroopan mestari maratonjuoksussa Helsingin kisoista vuonna 1994. Maailmanmestaruudenhan voitti Göteborgissa vuotta myöhemmin. Ja pari kertaa jo ennen tätä Euroopan mestaruutta hän kävi Helsingissä voittamassa Helsinki City Maratonin. Bronssimitalisti tulee hänen kotimaastaan. Bronssimitalistin nimi tänään on Julio Rey, jonka aika maratonjuoksussa tänään 2:13.21. Kisan kakkonen hopeamitalisti Viroa edustava Pavel Loskutov, hänen aikansa 2:13.18, eli hän kukisti Julio Reyn 3 sekunnilla. Mutta kilpailun ehdoton sankari, ikuisiksi ajoiksi Suomen urheiluhistoriaan piirtyvä nimi, Janne Holmeen omalla ennätyksellään 2:12.14 suorituksella, jonka käsittämiseen menee taatusti pitkä aika. Euroopan mestari Janne Holmeen, Suomi. Bitte erheben Sie sich für die Nationalhymne von Finnland. Please stand for the national anthem of Finland. Levez-vous pour l'hymne national de la Finlande. Janne Holmeen, Euroopan mestari. Pari hetkeä aikaisemmin kuvissa näkyy myöskin Antti Pihlakoski suomalaisurheilijoiden seurassa katsomossa. Ja varmasti hänkin iloitsee tästä menestyksestä. Se on hyvää mainosta Suomelle urheilumaana. Ja Antin kohdalla totta kai myöskin ajatellen tulevia MM-kisoja 3 vuoden kuluttua. 66,37 m die Weite von Michael Wellenbeck, Rang 2 zunächst.
Kuka olisi uskonut, että jos ihan tarkkaan lasketaan ja tämä jää Suomen viimeiseksi mitaliksi kisoissa, niin kuka olisi uskonut, että kestävyysjuoksu ryhmä on paras ryhmä, jos pelkkinä mitaleina lasketaan. Ei kovin monta osanottajaa, mutta kultaa kaivettiin. Aloitetaan Jannen kanssa. Me tässä lähetyksen aikana olimme äärimmäisen iloisia, mutta myös yllättyneitä. Oletko sinä yllättynyt siitä, että olet Euroopan mestari? No, minun omassa aloitteessa ei ole yllätys, koska tiesi, että oli tällaisessa kunnossa, mutta kyllä muiden taktiikassa oli pieni yllätys, että he antavat minulle saada etumatka niin helposti, koska mä en juoksi niin hirveän kova alussa, mutta heidän vauhti oli aivan liian löysä. Sinulla ei maratonilta ole ennen tätä kovia saavutuksia eikä myöskään tilastoiko, koska ainoastaan yksi maratoni oli alla. Oliko tavallaan se, että kaverit vastustajat eivät osanneet aavistaa, että tämä mies on semmoinen, joka jaksaa loppuun saakka? No varmasti se on osa selitys, varmasti on. Jos mä olisin tehnyt kova aikaa ennen, varmasti he olisi yrittänyt ottaa minua kiinni aikaisemmin. No niin, sitten jatketaan Ruunen kanssa. Ilmeisesti on tehty hyvin määrätietoista työtä nimenomaan tätä kilpailua varten. Eli kaikki muut juoksut tällä kaudella ovat olleet sivuseikkoja. Aivan, pitää paikkansa jo. Ja onko niin, että nyt jatkossa maraton tulee olemaan Jannen päämatka edelleen? Kyllä, mutta ensi vuonna palaamme kyllä radalle. Yrittämään juoksua kova radalle, mutta seuraava kova maraton Ateenassa sitten, ei sen... Eli radalta haetaan sitä se tiettyä nopeutta ja vauhtia. Sinulla on, Janne, nämä rataennätykset 10, 28, 23. Paljon siitä on tarkoitus ensi kesänä nipistää? No, aika paljon. Tiedän, että kunto on jo tänä vuonna, vaikka olen hajotunut maratonia vastaan, uskon, että olisi pystynyt pari viikon viimeistelyssä olisi pystynyt parantamaan 10 000 aikaa myös tänä vuonna. Ja ensi vuonna toivon, että se menee 28 minuutin paremmalle puolelle. Missä vaiheessa tässä kesän aikana huomasitte sen, että kunto on selkeästi nyt menossa siihen oikeaan suuntaan? Koska varmasti on pienistä tekijöistä kiinni, että joskus se natsaa, joskus ei. Joo. Itse asiassa kunto on ollut nousussa aivan maaliskuun asti, koska silloin minulla on vähän flunssa, mutta sen jälkeen se on minulla on ollut 3 korkean paikalle ja sen jälkeen, ja joka kerta se kunto on noussut ja piikki tuli tänään. Juuri näin. Ruunen, kun tulit tähän studioon, niin aivan oikeutetusti sanoit hiukan, että siinähän näitte nyt tämän suomalaisen kestävyysjuoksun tason. Mekin täällä eilen studiossa suomalaista kestävyysjuoksua melko kriittisestikin käsiteltiin. Ja tämä on varmasti sellainen näyttö, että kyllä täältä löytyy. Mahdollisuuksia on, jos vaan tekee töitä tarpeeksi. Janne, milloin kilpailet seuraavan kerran? Uskon, että ehkä marraskuussa juoksun joku katujuoksu, mutta nyt ensin otan pari viikkoa lepoa ja sitten alkaa rakentaa uusia kuntoa. Kilpailetko radalla tänä vuonna ollenkaan? En kilpaile. Paljon onnea Euroopan mestaruudesta ja paljon onnea valmentaja isälle ja terveisiä myös kotiin äidille. Sitten menemme takaisin kisatapahtumille. Veliä Joiska. Yes, I noticed in the beginning that the pace was very slow, so I thought I can go with my own pace and. Tämä oli tosi tärkeä mitali meille, että niin kuin Janne tuossa äsken kansainvälisessä lehdistötilaisuudessa sanoi, että vähän sellaista pehmeyttä on ollut havaittavissa ja uskon, että tämä Jannen esimerkki, hän on erittäin tunnollinen ja satsannut harjoittelu, tehnyt työtä sen eteen ja tässä on sellainen just, että työtekijänsä kiittää, kun kaikki menee kohdalleen ja
kyllä mä oon ihan varma, että me saadaan sitä fiilistä nyt kyllä myös muille juoksijoille tästä. Janne, kun aamulla heräsit, niin osasitko odottaa tällaista sähinää ympärillä? No, kyllä. Me tiesin, että kunto oli hyvä, että meillä oli mahdollisuutta saada mitalle, mutta en usko, että voitto tuli tällä tavalla. Valtaosa yleisurheilun EM-kisajoukkueesta palasi tänään kotimaahan. Joukkue saavutti 3 mitalin lisäksi 8 pistesijaa. Tulokahveilla suurimman huomion kohteeksi nousi luonnollisesti maratonin yllätysmestari Janne Holmeen. Seremoniat olivat tuttuja. Valokuvia toinen toisensa perään, puheita ja kiitoksia monilta tahoilta, haastatteluja ja niiden ohessa myös tuttuun tapaan kakkukahvit. Maratonin yllätysvoittaja Janne Holmeen pääsee tämän jälkeen pariksi viikoksi lepäämään ennen harjoittelun jatkumista. Ensi kisakausi kuluu hieman erilaisissa merkeissä. Ensi vuonna juoksen enemmän ratamatkoja kesällä, mutta sitten syksyllä taas juoksen yksi maraton niin, että voi juosta maraton taas Ateenassa. Mestaruus tuo mukanaan mukavan bonuspotin ja urheilijan apurahat. Holmeenin valmentautuminen tehostuu, mutta ei juuri muutu. Kun tämä menetelmä ovat toiminut niin hyvin, yritän enemmän samanlaisia korkeapaikkaharjoituksia monta kertaa vuodessa. Menestys on kovan harjoittelun tulos. 10-vuotinen yhteistyö ja valmennussuhde isä Rune Holmeenin kerran on sujunut hyvin. Ei se toimi sillä tavalla, että mä teen ohjelmat ja annan hänelle, vaan yhdessä teemme ohjelmat ja keskustelemme ja tulemme hyvän lopputuloksen. Ja siitä lähdetään sitten.